nächste Mal ist irgendwie komplett anders. Das nächste Mal besser. Legendary Harley Davidson. Hot Road. Wild thing. Vapauden tunne. Hot Road. Kuumaa värinää. Hot Road. Vapauden tuoksu. By Legendary Harley Davidson. Kokemus. Fisherman's Friend. Annaksä Kasimille sen lenki? Moi sit Simo, mä tuun huomenna. Moro. Mun faija kerto, että kun se lopettaa työn tuon, mä oon vasta 17. Ja sit me lähdetään yhdessä kuukaudeksi Alaskaan. Niin mun kyffää lopettaa, mut en mä tiedä, lähetäis mihinkään. Mut eihän sun faija oo mikään lentäjä. Ei niin, mut sillä on semmonen systeemi. Ota nyt uusi kultaturvaeläke. Pääset aikaisemmin eläkkeelle kuin luuletkaan. Arvaas, ketkä tulevat kylään. Ne tulee, pennut on täällä. Ja katso, kuka kaahaa perässä. Nappaa ne pennut! Cruella de Vil. Ja Disney 101 dalmaatialaista. Nyt videona. Suora lento. Syöksyn mukaan jännityksen mestarin hurjaan lentoon. Michael Crichtonin uusi maailmanmenestys. Suora lento. Paljon erilaisia kangas- tai trikoboksereita. Nyt. Seppälästä. Lapsellasi on kuumetta ja sinun täytyy mitata se, mutta mistä? Uusi Braun Termoscan kuumemittari mittaa lämmön korvasta. Turvallisesti, helposti ja tarkasti. Yhdessä sekunnissa. Toimii myös isommilla lapsilla. Uusi Braun Termoscan. Scorpio. Scorpio. Kuumin miesten sarja. Sytyttää miehen ja naisen. Scorpio. Kuumin miesten sarja. Wrong. You guys know better than that. But we didn't want to get you fired, Mr. Freno. We did it for you. Look, it doesn't matter. It's still wrong. You guys are all getting detention. That is unfair. I can't believe this. How did you do it? We all copied from Sarah. Oh, so you're all gonna have the same exact answers. Not only did you do the wrong thing, you did it the wrong way. Don't two wrongs make a right? No, Davey, two wrongs don't make a right. So that's three wrongs. Does that make a right? Thank you.